Katu. No, oota Heikki, mä lasken sut sisään. Terve. Terve, terve. Miten ihmiset osasit oven avata, vaikka mä ehtinyt edes ovikelloa soittaa? No kuule, kun sorras, no on tässä ollut pikkusen niin kuin hermostunut olo. Ja miten niin? Miten niinkö? Niin. No mä voin kertoa. Minä kuulin yhden ministerin kotiapulaisen siskolta, että sille ministerille se oli jo tullut. Se oli tullut? Oli. Siis se maakunnalla varustettu kultareunainen kirjekuva? Just niin. No voi hemmeti, hemmeti. Ja mulle ei kuule postiluukusta tullut mitään muuta kuin mainospapereita. No sama täällä. Kato, mä raahasin oikein tämän nojatunin tähän kirjeluukun viereen ja oon istunut tässä kuin tatti ja kytänyt postiluukkua, mutta arvaa. Pelkkää mainostaa se postinkantaja, vaan mullekin tukki. No voi ihan räämä. Mut kuule hei, toisaalta voi olla kyllä näin, että mä luulisin, että ministerit ja siis kansanedustajat saa tämän kutsun pikkusen niin kuin aikaisemmin ja tavalliselle kansalle annetaan sitten vasta niin kuin myöhemmin. Mutta kyllä se nyt jo sitten pitäisi aika pian ruveta tulemaan. Niin, pitäisi ruveta tulemaan. Niin. Mikäli tulee. Otapa se seikka huomioon. Aivan. Tuossa on mitään aika lähellä tämä itsenäispäivä. Niin on. No, kuule sen takia, mulla onkin mukana tämä frakki. Kato, niin voi hyvin nyt tutkia, ettei mitään tällä kertaa vaan puu. Joo, se on hyvä. Kato, on tiedätkö mitä? Ruset. Mä olin kuule täsmälleen samoissa hommissa, no, nimittäin joo. Mä tarkastelin vaan sen, että niin kuin, mitään nappeja ei puhuta. Niin. Yksi, mikä kaikkein tärkeä juttu, että housi ja vetoketju on kunnossa, ettei jää jumiin niin kuin viimeksi jää jumiin vessassa. Ai, muistan se kyllä. Se oli kauhea juttu. Se oli kamala paikka, mutta onneksi oli ne hakaneulat, pari pakettia hakaneuloja mukana. Joo, no sehän sen pelasti kuule. Se olisi ollut kauhean katastrofi ilman hakaneuloja. Kato, kun olisi joutunut koko illan kävelemään Breslin. Älä sano. Selittämistä. Oi. Hetki, sulla. Shh. Minä tunnen nuo askeleet. Se on postin kantaja. No mullekin jotain nyt. Pelkkää mainontaa. Täällä on. Ei. Voi hemmeti. Siis pelkkiä mainoksia. Vede. Nyt minun iski karmea epäilys. Mitä jos ne on vaan unohtanut kutsua meidät? No eihän ne nyt ole voinut unohtaa. Onhan pidetty koko viime kevät huolta siitä, että ne yksinkertaisesti pysty unohtamaan melkein joka ohjelmassa. Joo, mutta jos ne on vaan silti unohtanut. Suomessa on sentään miljoonia ihmisiä. Mm. No, tietenkin onhan semmonenkin häviävän pieni karmeen mahdollisuus olemassa, mutta hei, mä tiedän. Kuule, jos soitetaan sinne puhelimella ja kysästään ihan noin kuin vai vihko. No eihän me nyt semmoista voida tehdä, hyvänne aika. Joo, mehän munataan itsemme, jos ne huomaa, että me jotenkin koitetaan tungetella sinne. Niin, joo, mutta kato, soitetaan sillä tavalla, ettei niinku mitenkään tajua, että me ollaan niinku sitä kyselemässä siellä. Katsopas, kun luet tuon presidentin kanslian numero, niin minä soitan sen. Ei tarvitse katsoa, mä osaan sen ulkoa. Se on 963322. 963322. Miten ihmeessä sä meinaat sen sanoa, ettei nyt arvaa? Halo. No hei, täällä on Spede Pasanen, terve Jaska. Anteeksi, kuinka? No voi hyvät tavatun. No kuulkaa, jo minä ihmettelinkin, kun minun piti puhua yhden Jaskan kanssa, niin siellä on vastaakin naisääni. Niin, voi kuulkaa, nyt on tullut varmasti väärä numero. Anteeksi nyt hirveän paljon tämän pikasoita. Kuulkaa, missä tämä on? Anteeksi, missä? Ettäkö presidentin kansliassa, no voi hyvä tavaton, kuulkaa, anteeksi nyt hirveän paljon tämmönen vikasoitto. Mutta kuulkaa, toisaalta täytyy sanoa, että kyllä maailma on siis pieni. Nimittäin just aivan vastikään mä tässä ajattelin, että siitä on taas kohta jo vuosi kulunut, kun viimeksi on sen linnassa tavattu. Niin, että anteeksi kuulkaa, vaan hirveän paljon tämmönen vikasoitto ja näkemiin. Halo, hei Jaska, terve. Mitä? Missä on? Voi, hyvänen aika, ei ole totta. Siis, minä tulin justiin sisälle tätä Spede Pasasen ovesta ja kuulin, kun hän jutteli erään Jaskan kanssa. Tai luuli hänen jutelleen. Niin täällä on siis taiteilija Loiri. Ei, kun Loiri. Siis Vesa-Matti Loiri.
Ei, minä sinne töihin pyri. Minä olen siis näyttelijä. Ei mikään paikan näyttelijä, vaan siis teatteri- ja elokuvanäyttelijä. No, se Loiri, se mies, joka aikoina aina kaatusillaan hassusti. Juste, se! joo, sama mies, se juuri. Niin minäkin olisin vain soittanut ja halunnut tässä nyt pyytää anteeksi tämmöistä vikasoittoa, koska sehän oli, tämä oli tietenkin kauhean vahinko. Mutta ei sitten muuta kuin pikaisiin näkemiin. Näkemiin. No niin. Loistava idea, hei. Ei varmaan arvannut mitään. No ei varmaan. Ei varmaan. Ja tiedätkö mitä? No? Minä olen vielä varmistanut sen, etteivät varmaan myöskään unohda. Millä lailla? Katsopas, minä lähetän presidentille joulukortin. Ai, mitä siinä lukee? Tässä lukee näin, että herra presidentti, joulutervehdys Spede Pasaselta. Eihän tässä mulle sitten viime näkemän kummempia kuulu. Vähän kiirettä on kyllä pitänyt, mutta muuten on oltu terveenä. Ja hyvää joulua herra presidentille, jos ei jostakin syystä tavata jo ennen joulua. Toivoo Spede Pasanen, toistan Spede Pasanen. Toi on loistava idea, mä lähdin ostamaan korttia ja lähetän kanssa. Terve! Pitäis mennä perille. Varmaan mennä perille.